Jäädä pois siitä vaan. Ja nyt mä annan sulle tehtävä. Ei vielä laivaa. Mene tuonne puskajuurelle ja olet vahdissa, ettei kukaan meitä yllätä. Ka perässä. Ja Kristo peittää jäljet sitten. Millä tavalla sä peität? Kato nyt sun omat jäljet jää, kun sä tulet, sun täytyy tulla takaperin ja pyyhkiä. Psst. Etsikää, eikä nyt kaikki samasta paikasta etsikö, etsikää sitä läheltä. Mä menin hiekkaa kenkään. No ei tässä nyt kerkeä, kuule hiekkoja poistaa kengästä. Se on vaan kestettävä. Papru. Tulkas kattoo, mitä täällä lukee, sä Pyry osaat lukee. Hei, kato! Kato paperia. Yksi asia kerrallaan. Viesti. Kuka on viestin lähettänyt? Jani. Jani? Kukas se Jani on? No kysy papilta, onko se Jani? Onko Jani? Mikä Jani? Oletko sinä Jani? Panssiakin! Keksikää äkkiä, millä tavalla päästään mädän lattia ylite niin, ettei sitä tehdä. Mitä sitä naula tehdä? Kirves! Mitä kirveellä? Hakata. Mikä tuo lattia? No eihän me nyt sitten päästä ollenkaan ylite, jos se lattian kirveellä rikotte. Kirveellä alkaa hutkia. Osaatko kirveellä lyödä? En oo kokeillut. No mutta nyt on ensimmäinen kerta. Näetkö siinä sen narun? Lyö varovasti se naru poikki. Aha, sä käytät sitä niinku sahan. Nyt. Oho. Niin, mitäs käärmeelle pitää tehdä, jos sen näkee? Käärmeen pitää hakata, niin se kuolee. Oh-oh, milläs me hakataan? Ei milläkään. Mutta jos mennään hiipimällä sillä tavalla, ettei varota, ettei kosketa siihen käärmeeseen, kuka menee ensiksi? En mä, sinä. Siis minä? Niin. Miksi minä? Jos Pyry menis? Et me tiedetä. Ei meillä pitää olla kuvat esille. Kuvat esille? Mikä? Eli jos sä näytät kuvaa, niin silloin ei tule mitään pahaa, niinkö? En mä tiedä. Ettekö sitä uskalla mennä ensin? Minunko pitää mennä? Joo. Sinne tuutteko te perässä? Joo. Noin. Ja nyt menette kyykkyyn sen arkun ympärille. Täällä seuraa tehtävä. Onks Pyry lähdössä jo pois? Tuu sit kyykkyyn täällä. Pitää me lyhty. Nää kaikki kirjaimet pitää mennä. Hei, kuunnel! Mitä? Mä saan tehdä sen. Meinaatko niin? Niin, mä osaan. Kokeile. Kattokaa. Laita ne silleen tohon noin, että näkee kaikki. Mä voin tehdä sen. No tuu tekemään sit, eläkkä seiso siinä tumput suorana. Pidä huolta siitä. Ja nyt, pojat, kädet pois taskusta heti. Ja miettikää, mistä päästään suorinta reittiä. Ei sieltä. Hei! Hei, hei. Katkaa. Mitä katsotaan? Menkää samoja jälkiä. Hei, aivan laivan reunaa, ettei kukaan... Laivan reunaa myöten. Ja varovasti, Henrikka, kurkkaat, että onko siellä puolella jo merirosvoja. Onko reitti selvä? No näytä.